hieno homma. Eli sillä lailla autettaisiin, että ruvetaan laskemaan kolmosesta alaspäin, niin 3, 2 ja 1 ja hep. Ja katsotaan, saataisiko me syttymään tuohon 6 ne jouluvalot. Minä voin vaikka auttaa täällä. Eli 3, 2, 1, hep! Annetaan aplodit, ihanaa, se syttyi! Loistavaa! Kiitos paljon kaikille avusta. Meillä on aivan ihana joulukuusi taas ilahduttamassa tätä meidän...